Mulla oli luuli, että se ruokaa. Tuollakin on yksi. Se kävi oikein tälleen poseen. Voiko katsoa sitä uros tänne päin? Tiedä minkälaiset hampaat. Hyvä, just tuli hampaat esiin. Joo. Ai sääkyy. Joo, siellä on yksi tuolla. Pölkukaiset pois. Kato. Kuvaa se koko ajan. Mira. Aquí grande, mira qué grande. Espera, quito un silme. Mira, Leon. Onko? Se on kasvissyöjä. Ei oo niin iso kuin Korkeasaari. Ven aquí, que aquí está Se on mirando kasvissyöjä. Anna foto. Amor, ves tú. Mira, Ja tässä näette tosi aggressiivia kasvissyöjä. Kyllä tässä on leijona. Urokset ovat kaikki sitä laskempia ja syövät pokaa. Mikäs täällä? Lintu. Näkyy tuolla. Joo. Se on tuolla toi tien päällä. Ja toi syö vaan niitä leppiä. No eakalyptus. Nekin varmaan putsaa suoria niinku kissat ja koirat noin, kun ne syö. Eiks ne mukaan oo kissoja? Ei. Onks ne koirat? Älä toi tanssii! Kato. Going around the speed of sound. Break that. Kato. Yeah. Se kattoo. Älkää kattoko. Samaa aitausta. Joo, mutta ottaa vielä. Siellä on nää mannit. Kato. Moi. No niin. Hello. Hei. Kato, se on niin pieni. Tuolla syö yksi tuolla lehti tuossa. Joo. Ja se on yksi varjomies. Älä lähde pois. Karkuun. Pikkupallo. Iskä. Onks niistä kuules nyt pikku paskalla? Joo, pitäis saada tosta kuvaa, kun se on tuolla. Moi. Ota tästä vaan. Kato iskä. Ota nyt kun vaikka tässä mun käsiä. Joo. Joo, tässä on tää kokispuuta, kato. Pieni se on. Onpa lämpöistä.
Tuo on Simba. Apan on, elikkä siis tuo on Simba leijonakuningas. Sarabi oli se yksi. Simba ei siis. Malika oli Onks toi se apinanleipäpuu vai mikä se on? Se toi kattoo tuot sille, tulkaa takaisin. Joo. Äsken kattoo tuo tassi, tuli siinä lasissa ja kattelee. Se on kärpänen tässä on. Kello on tasan 12. Ruoka-aika. 4 tuntia. Niin. Että on ruokaa. On ihan hyvä tuossa nyt ottaa jotain. Muuten käy silleen taas niinku siellä edessä eläintarhassa sitä hyydytään. Siitä on ihan puhki ja sitten ei jaksa liikkua mihinkään. Mennään vielä katsoa tää. Mikä tää? Se on kiinni. Se on naru teessä. 2,3. Joo, käydäänkö tässä? Noin. Joo. Otetaan kamerat kiinni.